tänne Kalansilmassa-ohjelman 3. tuotantokaudelle, mutta nyt vähän palataan alkuperäisohjelmalle Kouvolan rock-historiikkiin. Palataan juurille ja palataan ehkä Kouvolan rockmusiikin juurillekin aika hyvin tänään. Tervetuloa Seppo Jarva tänään. Kiitoksia. Kiva, hei, kiitos. Joo, Kouvolan rockmusiikin juuret, niin ne on itse asiassa tosi kaukana, että täytyy mennä ihan sinne koko alkuräjähdyksen paikkeille, milloin koko maapallolla valkoisen nuorison, länsimaiden nuorisokulttuuri, populaarikulttuuri niin kuin räjähti. Ja se räjäyttäjä oli 4 kaveria, The Beatles. Niillä oli tietysti jo oma historia ja ne oli seurannut mustaa musiikkia ja kaikkea tällaista, mutta se muutti koko nuorison käyttäytymisen ja koko kulttuurin ja koko musiikkikulttuurin, mutta paljon muutakin. Ja mä olin pikkupoika siihen aikaan, 10-vuotias, mutta se niin kuin räjäytti myöskin tämän Kouvolan. Täällä alkoi olla ekat bändit vuonna 1963, ne soitti Rautalankaa, sitten siinä meni muutama kuukausi, kun Beatles alkoi lyödä läpi. Samaan aikaan täällä oli Taisto Tammi Kouvola Kuusankoskelta, kuka oli numero 1, sitten Beatles syrjäytti sen, että tangosta muutettiin beat-musiikkiin. Ja silloin tämä alkoi täällä Kouvolassa. Alkoiko se heti niin kuin miten voimakkaana, kun tässä jo puhuttiin, tai monessa jaksossa puhuttiin, että Kouvola on ollut aina niin kuin huomattavasti kokoaan suurempi musiikkikaupunki, niin näkyykö se jo siinä vaiheessa heti? No kyllä se alkoi näkyä niin kuin ihan, että mä olin Kouvolan Lyseossa ja Kouvolan Lyseo oli niin kuin etunenässä, että The Demons, semmoinen rautalankabändi, niin osa niiden soittajista oli Kouvolan Lyseosta ja ne pääsi jo vuonna 1964 kiertämään. The Renegades Englannista oli Suomessa, semmoinen bändi, niillä oli hitti The Cadillac, mikä oli niin kuin, Renegades oli tavallaan niin kuin Suomessa Suomen Beatles. Ne oli ihan järkyttävän suosittuja ja ihan lähes koko sen 60-luvun, niin The Demons Kouvolassa kiersi niiden kanssa ympäri Suomea. No se oli jo niin kuin aivan uskomatonta. Ja me niin kuin, eihän siihen aikaan niin kuin ollut mitään tiedotusvälineitä, mistä tätä tietoa sai. Että se kulki lähinnä suusta suuhun ja koulussa niin kuin tiedettiin sitä. Ja niitä bändejä alkoi tulla ja vuonna 1965 Suosikkihan oli siihen aikaan niin kuin johtava lehti Suomessa, musiikkilehti. The Mods, jolla oli myös rautalankahistoria, The Ghost, oli Suosikin kannessa vuonna 1965. Ja se oli aivan uskomatonta, että kun mä näin tämän kioskilla, tämän lehden, niin mä en niin kuin oikein mennyt uskoa, että miten voi olla mahdollista, että toi tyyppi Hukkasen Huuko on Kouvolan Lyseossa ja miten se voi olla Suosikin kannessa. Seuraavalla viikolla me perustin mun ekan bändin nimeltään The Rolling Boys ja rakennettiin yhdelle liiterin vintille keikkalava. Nämä käytti huulipunaa, laitettiin huulipunaa ja otettiin Rolling Stoneselta nimet. Me olin Brian, sitten joku oli Mick ja rumpali oli tietysti Charlie. Laitettiin paperiin niin kuin huulipunan jäljet ja nimmarit ja heiteltiin sieltä ylhäältä. Soitettiin Cadillackia varmaan 10 kertaa. Mutta sillä tavalla se niin kuin innosti lähes kaikkia. Ja siitä asti täällä on niin kuin ollut bändejä. Afterlife oli yksi hieno bändi 60-luvulla. Ja sitten tuli Session, mikä oli niin kuin ihan johtava kouvolalainen bändi sieltä 60-luvun lopulta tuonne 70-luvun puoliväliin asti. Ja mä oon lähinnä ominut myöskin Charliesin kouvolalaiseksi. Nehän on niin kuin lahtelainen bändi virallisesti, mutta Ravin Eero Ravisankari, kitaristi, on Kouvolasta, Iitistä alun pitäen, mutta asunut Kouvolassa, ja Kusti Ahlgren, rumpali, on Kuusankoskelta. Ja sitten myöhemmässä kokoonpanossa oli myös kuusankoskelainen Toni Nyholm. Että nämä oli niin kuin, siihen aikaan oli niin pitkä, Helsinki oli ihan järkyttävän pitkä matka, että nykyään on Lontooseen lyhyempi matka kuin silloin oli Helsinkiin. Niin nämä paikallisilla bändeillä oli valtavan suuri merkitys, että koko ajan tsekattiin, niin kuin, että mitä kukakin on tekemässä ja kopsattiin niiltä, ja koska ei ollut oikeastaan mitään, että ainoa oli, että se vinyyli pistit pyörimään ja yritit saada niitä sanoja sieltä tai sointuja.
missä vaiheessa tässä just puhut, että sitten, että 50 vuotta on ensimmäisestä äänityksestä tuosta 7-tuumaisesta, niin mikäs vuosi tämä, niin no, siitä voi varmaan laskea, eli 76 vai 75 Joo, on tullut. 76. Niin siinähän on mennyt jo pitkä aika. Siitä on pitkä aika ja että tavallaan niin kuin kuvaavaa, että kuinka vaikeaa oli siihen aikaan päästä levyttämään. Että nykyään niin kuin kuka tahansa voi tehdä äänityksiä ja sitten ne julkaistaan digialustoilla suurin piirtein viikon päästä. Niin kuin, tai painaa jopa omakustanne vinyyleitä tai jotain muuta. Mutta 60-luvulla, 70-luvulla niin oli ihan järkyttävän vaikeaa. Eihän täältä ollut kukaan, että toi Modsien ne levytti yhden singlen, niin niiden single vuonna 1965 oli niin kuin tämän alueen ensimmäinen niin kuin pop, siihen aikaan puhuttiin popmusiikista, ei rockmusiikista, niin pop-single ja sitten Charlie sitten rupesi levyttämään vuonna 1969 ekan singlen, myöskin Tyttö iloinen ja 70-luvun alussa Session. Kukaan muu ei levyttänyt. Nämä oli ainoat ja silti täällä oli paljon bändejä ja tehtiin keikkoja ja sitä sun tätä, että sitten tuli Kolombo. Arska Silmunen on tässä niin kuin se pääjehu ja hommas niin kuin suurimmat kamat suurin piirtein Hurrikanen sen jälkeen, mitä Suomessa oli ja keikka-auto valtavan iso ja kierrettiin kyllä ympäri Suomea, että oli 2-3 keikkaa suurin piirtein viikossa. Et siihen aikaan oli keikkoja ja esiintymispaikkoja kaikkialla. Et samaan aikaan oli niinku valtavasti keikkoja, mutta sitten äänitteen tekeminen oli niinku juuri iso. näin. Oliko se niin hintavaa vai mikä siinä No oli? se levyyhtiöt ei tavallaan niin kuin uskonut tuossa vaiheessa, että se levyyhtiöillä niin kuin Topi Kärjet ja nämä, ketkä johti näitä isoja levyyhtiöitä, niin ne ei niin kuin uskonut tähän tällaiseen, tämän tyyppiseen musiikkiin siihen aikaan. Että sitten vasta kun 70-luvun alussa niin kuin alkoi tulemaan suomenkielistä rockia, Juise Leskinen, Hector, Mikko Alatalo, Dave Lindholm ja etenkin Juisen levyt ja Hectorin levyt niin kuin alkoi nousee niin kuin myyntilistoille. Sitten alkoi niin kuin levyyhtiön pomotkin innostumaan, niin kuin, että hetkinen, että näistähän voisi saada jotain irti näistä karvapääkalleria miehistä. Siihen aikaan oli miehiä, nykyään tytöt tekee on kaikissa bändeissä, mutta siihen aikaan naisia ei juuri alalla ollut. Että se oli niin vaikeaa päästä, että sitten vasta kun 70-luvun, Love Records oli jo tohon aikaa, mutta se etenkin 70-luvun lopussa, silloin tuli niin kuin Poco Records toiseksi tällaiseksi itsenäiseksi levyyhtiöksi, ne alkoi ottaa niin kuin maakunnistakin bändejä. Että sitten täältäkin alettiin pääsemään niin kuin Haukka ensimmäisenä vuonna 1978, sitten tuli Loose Brick, Top Rank ja Perkynt alkoi tehdä omakustanteita ja myöhemmin tietysti tietää niiden tarina, että ne teki yhden levyn single Johannalle ja sitten kun ne voitti Rockin Suomen mestaruuden 84, niin sitten niiden ura urkeni siitä. Mutta se oli vaikeaa. Toi tuli mieleen tämä, itse on sen verran nuorempi kaveri, että Rockin SM-kisat aina kuulee niin kuin normaalisti. Eikö myös Haukka on voittanut Rockin SM-kilpailut ja Perkynt muun muassa Kouvolassa, niin miten suuri vaikutus tällä niin kuin kilpailulla oli siinä, niin kuin, onko se niin ollut sitä 70-80-luvun aikana? Joo, ne aloitti sen ihan jo 70-luvun, ehkä vuonna 70 tuli ekan. Jussi Raittinen niin kuin oli se puuhamies. Jussi oli ihan mahtava niin kuin maakuntabändien tukija. Et siihen aikaan tämä oli niin valtavan suuri ero, että niin kuin Helsinki oli oikeasti pitkä matka. Ja siellä oli niin kuin ihan oma piiri, kaikki helsinkiläiset tunti helsinkiläiset, mutta ei niin kuin maakunnista juuri ketään, mutta Jussi Raittinen rupesi järkkäämään näitä pop-yhtyeiden, aluksi se oli pop-yhtyeiden Suomen mestaruuskisoja ja vuonna 1972 Session oli niissä Kulttuuritalolla, Supersuikkis voitti, Tabula Rasa, semmoinen progebändi oli 2 ja Session oli 3. Ja siitä niin kuin tavallaan tuli se tietoisuus tänne alueelle, että hei, tämähän on ihan mieletön, että niin kuin tämä pop-rock-yhtyeiden Suomen mestaruuskilpailut, että sitä kautta alkaa saada näkyvyyttä. Ja sitten alkoi järkkäämään niin kuin eri puolilla Suomea alkukarsintoja. Useimmiten ne oli Lappeenrannassa, niin kuin tämän Kaakkois-Suomen.
Ja niin kuin mekin mentiin sitten vuonna 1978 niin kuin Lappeenrantaan, siellä oli Jussi ja The Boys, siinä oli Sorhakosken veljekset Topi ja Ana siinä bändissä siihen aikaan, ja oli ne alkukarsinnat, no Haukka pääsi siitä jatkoon, ja se loppukilpailukin oli sitten sinä vuonna Lappeenrannassa. Ja me voitettiin, siellä oli niin kutsuttu keskityylisarja ja voitettiin se, mutta se oli todella tärkeä, niin kuin se, sitten ei nyt on vaikea niin kuin kuvitella, että kuinka tärkeä ja iso asia se oli, että kuinka hulluna kaikki bändit treenasi. Että me harjoiteltiin jumalauta 6 päivää viikossa suurin piirtein niihin Rockin SM-kisoihin. Onko se ollut semmoinen, että niin on suhtauduttu, että tämä on nyt niin kuin se väylä? Että tätä kyllä se on ihan totta. voi... Kato, siihen aikaan niitä väyliä oli todella vähän, että ei ollut tätä niin kuin nykyään, että sä voit tehdä video ja biisi ja laitat sen Spotifyhin ja YouTubeen ja sinne ja tänne ja Helsinki on suurin piirtein kiveheiton päässä ja kaikki muutkin kaupungit maapallolla on yhtä lähellä melkein. Ja se oli ihan järkyttävän tärkeä niin kuin se kuvio, että jopa vielä niin kuin Per Gynt, niin vuonna 1984 Sötsi Kettula basisti, niin kun ne teki kasetin ja lähetti vielä sinne, että se oli siihenkin aikaan vielä niin tärkeä. Ja ne pääsi sinne loppukilpailuun ja yllätyksekseen, niin sitten voittikin, että miten voi rockbändi voittaa Rockin suomestaruuden. Mutta se oli niin tärkeä, mutta sitten se alkoi vähän se laskukausi niin 80-luvun loppupuolelta ja se koko kuvio niin kuin hävisi. Mutta siihen asti se oli ihan todella tärkeää. Että joku Hassisen kone Ismo Alanko on noussut sieltä Joensuusta. Juu. Itse asiassa tässä ohjelmassa on tosi paljon Joensuuta ja Kouvolaa verrattu vähän jotenkin samankaltaisina kaupunkeina sen musiikkihomman suhteen. Tuntuu, että niissä on aika paljon yhteyksiä. Jotenkin sopivan, on kuitenkin ollut niin kuin innostunutta porukkaa, mutta sitten kuitenkin silleen niin kuin, vähän niin kuin omassa kuplassaan. Joo, ihan varmaan on ollut. Joo. Mutta sitten näitä aikoja vissiin alkoi kanssa, perustitte tämän Kouvolan elävän musiikkiyhdistyksen, niin kuin siihen, eikö siinä 70-luvun loppupuolella alkanut näitä tulemaan vähän joka kaupungista, tai suurin piirtein tuntuu, että se oli tällaista elävän musiikin silloin alkoi, ehkä vuonna 1978 alkoi niin kuin se elävän musiikin yhdistysten buumi, niin kuin vähän joka puolella, mutta jännää, että siinäkin me otettiin mallia Lappeenrannasta. Lappeenranta oli todella aktiivinen silloin 70-luvun lopulla. Siellä oli semmoinen kuin Vilma Sound. Se oli niin kuin elävän musiikin yhdistys, mutta se oli jo ennen näitä Elmuja. Ja sen niminen kaveri kun Rikkilä veti sitä ja mä soitin sitten Rikkilälle, että voidaanko tulla sun luokse kesällä 78, että muutaman kaverin kanssa, ketä meitä oli, Ronkaisen Timo ja minä ja joku muu, niin ajettiin sitten sinne ja että miten tämä niin kuin perustetaan. Ja sitten me perustettiin Kouvolan elävän musiikin yhdistys vuonna 1978 ja etupäässä siinä oli kavereita justiin näistä 4 bändistä, Per Gynt, Top Rank, Loose Brick, Haukka ja sitten muutama muu. Mutta myös niin kuin sitten ketkä kuunteli ja dikkasi musiikkia, niin kuin rupesi tulemaan siihen mukaan. Ja järkättiin, Sippupis oli koko ajan tapahtumia, todella hyviä bändejä. Kenkäkukkulalla aloitettiin tämä ulkoilmakonserttien sarja, että vuonna 1979 YouTubessahan on mahtavat videot siitä. Pelle Miljoona oli siihen aikaan, no hän oli mun opiskelukaveri, niin mä muistan, kun soitin Pellelle, että olikohan niillä silloin 1980 bändi, niin soitin Pellelle, että tuutteko tänne keikalle? No joo, tullaan, että paljon maksaa 600 markkaa. Se ei ollut paljon rahaa siihen aikaan ja ne alkoi olemaan ykkösnimi, niin että tämä kulki niin kuin tuolla tavalla tämä koko elävän musiikin aate, niin kuin kaikki tuki toisiaan. Että se oli kyllä hyvä aikaa ja hieno systeemi, että jossainhan se toimii vieläkin, täällä se toimii aktiivisesti ehkä siihen 90-luvun alkuun tai jotain. Joo, jotain. Toki just tänne vaikka muutin Jyväskylästä, niin Jelmu nyt toki on Lutakkonsa kanssa varmasti niin kuin sellaisia edelleen suurimpia tällaisia toimijoita Suomessa. Ja sitten mä en oikein tiedä, mikä se Helsingin suhde on, että niiltä se nosturi meni, että mä en oikein tiedä, että mikä siellä on tilanne. Mutta. Joo. Tietysti Helsingissähän se oli tosi tärkeä lepakko ja nämä kaikki, mitä siellä oli, niin sehän oli jonkinlainen esikuva.
Ja Haukankin kanssa tietysti tämä Helsingin Elmu järkkäsi keikkoja ja sitten soitettiin niissä ja päästiin jopa Helsinkiin. Siihen aikaan sekin oli ihmeellistä. Oliko se niinku todella, oliko se tämmöinen niinku on se ehkä edelleen pieni, mutta se voi olla, että jos se nykyään tuntuu tämmöinen maakuntabändien ja Helsinki-bändien jako suurelta, niin se ei varmaan ole mitään siihen aikaan. Eihän tämä ole enää niin kuin, onko sellaista enää niin kuin olemassakaan, että siihen aikaan oikeasti niin se oli niin kuin se hajurako oli niin suuri. Oliko siinä niin kuin tarkoituksenmukaista ylimielisyyttäkin suuntaan ja toiseen, vai oliko asiat vaan niin, että informaatio ei myöskään vaan kulkenut? No se oli varmaan osittain niin kuin sekä että. Että kyllähän se tietty porukka, niin eihän ne ollut kiinnostuneet siitä niinkään, että mitä Kehä Kolmosen ulkopuolella tapahtuu. Ja se yhteydenpito ja kaikki vaikea niin kuin järkätä, kun oli vaikea päästä levyttämään, jos sulla ei ollut levyä. Mitä sä niin kuin kerrot sun bändistä, kun ei kukaan tullut Kouvolaa katsomaan juurikaan, että minkälainen. Että sitten joku Atte Blom ja Epe niin kuin alkoi olla erilaisia, että niille riitti, kun ne sai jonkun kasetin, niin kuin Atte sai Dave Lindholmilta Pelle Miljoona Nussin kasetin Savonlinnasta. Noniin, selvä. No meidät Atte Blom näki Rockin SM-kisoissa ja päästiin sitä kautta sitten Love Recordsille. Joo, onko se on kyllä massiivinen ollut tämä niin nimenomaan Love Recordsin. Oliko se oli varmaan niin ensimmäinen levyyhtiö, mikä alkoi vähän ottamaan tämmöistä niin vaihtoehtoisempaa kamaa sitten sisään. Joo, se on ihan niin kuin uraa uurtava tietenkin Suomessa, että Love Records aloitti jo muistaakseni vuonna 1966. No siihen aikaan niin kuin koko Suomessa, niin kuin täällähän oli bändejä, mutta etupäässä ne oli bändejä, niin kuin nämä parhaatkin bändit, niin kuin Jormas ja Topmos, niin nehän oli tavallaan cover-bändejä, joille tehtiin suomenkieliset sanat. Että tällaisen käännösiskelmät niin, mutta sitten tuli niin kuin Blues Section 67-68, sen niminen bändi, siinä oli Jim Pembroke ja Frank Robson laulusolisteina ja Hasse Valli kitarassa ja Ronnie Österberg ja muuta. Ne teki ihan omaa musaa ja Love Records alkoi julkaisemaan niiden albumeita. Ja sitten siitä seurasi Wigwam, Tasavallan presidentti. Sitten ne alkoi ottaa maakunnista bändejä sinne myöskin. Niin sillä oli ihan valtavan suuri merkitys, että jopa Myllykoskelta Äimä, mun vanhat omppopuut ja muuta, ne teki muutaman singlen Love Recordsille 70-luvun 73-74, Session levytti singlen Love Recordsille, että se oli ihan uraa uurtavaa ja saman teki sitten Poco Records niin kuin ehkä vuodesta 79 eteenpäin. Mutta kuitenkin tavallaan yli 10 vuotta siinä on ollut ehkä niinku pelkästään se Love Records. Ihan täysin. Sen merkitystä ei niin kuin kukaan ei pysty yliarvioimaan Love Recordsin merkitystä, kuten ei myöskään The Beatles-yhtyeen merkitystä koko tämän, että mitä nytkin tapahtuu. Se on vähän niin kuin unohdettu niin kuin se merkitys. Niin Love Records on myös, niin kuin se on jäähallia paljon suurempi. Joo, se on itse on niinku just sen verran nuorempi, että tämmöinen niinku, ja elänyt käytännössä kuitenkin semmoisessa, no ei nyt ole kuitenkaan ihan pentuuna ollut älypuhelin taskussa, mutta tavallaan kuitenkin ollut aina päässyt niinku jollain tavalla vähän niinku rajattomaan informaatioon kaikesta. Se on vaikea ehkä edes samaistua sellaiseen niinku tiettyä, että jokainen tiedon muru jostain tuollaista asiasta on niinku aarre. Joo, se on ihan totta. Ja se on etsyttävä ja hankittava ja tavallaan sitä, mitä mä sanoin, että seurattiin, että mitä paikalliset bändit tekee, että tavallaan suurin piirtein tsekataan, että voidaanko varastaa joku biisi, mitä ne soittaa. Se oli niin tärkeää, että 60-luvun alussa Liverpoolissa tapahtui ihan sama. Että niin kuin Beatles ja Swinging Blue Jeans ja Terry and the Pacemakers ja Searchers, ne niin kuin kyttäisi toisiaan, että kenellä on nyt joku, minkä ne on löytänyt jostain mustasta musiikista Amerikasta 50-luvun lopulta ja mitä biisiä ruvetaan soittamaan.
Nämä on jänniä juttuja, että yksi merkittävä oli vuonna 1970 helmikuussa. Led Zeppelin tuli Suomeen. Ihan niin kuin uransa alku. Että niillä oli 2 ekaa albumia niin kuin julkaistu, mutta se oli kyllä melkoinen tapahtuma, että ne tuli Kulttuuritalolle niin pieneen paikkaan, koska niistähän tuli sitten niin valtavan suuria. Niin muistan, että niin kuin varmasti kopioitiin kaikki, ketä mun kavereita oli ja meitä oli, niin hiukset, kuteet, kaikki kun nähtiin siellä lavalla, niin se oli jotain aivan uskomatonta. Ensinnäkin Kouvolasta mennä Helsinkiin ja nähdä Led Zeppelin ja tulla takaisin tänne. Varmaan seuraavalla päivän koulussa ei käytävät riittänyt. Siellä oltiin nähty jotain elämää suurempaa. Joo, no se ihan varmasti. Ihan varmasti. Mutta onko toi 70-luvun alkuhan ollut sellaista, että just tämä suosikki oli jo siinä vaiheessa, mutta sitten nämä kaikki hilseet ja muut, niin ne alkoi tulemaan sitten vasta 70-luvun loppupuolella. Että mistä sitä siinä 70-luvun alussa, 70-luvun puoleen väliin, mistä sitä musatietoa kerättiin? Oliko mitään mediaa? Olisiko se ollut vuonna 1972, kun tänne perustettiin niin kuin ensimmäinen varsinainen musadikkareiden lehti, sen nimi oli Musa. Ja se alkoi niin kuin kirjoittaa Wigwamista ja tasavallan presidentistä ja ulkomaisista hyvistä artisteista ja niin edelleen. Ja sitten ehkä vuonna 1975 niin se musa, niin kuin, ei se loppunut, mutta siitä hyppäsi niin kuin Valdemar Wallenius ja tällaisia isoja nimiä, kirjoittajia, ja ne perusti Soundi-lehden. Ja se Soundihan on edelleen, että sitten 70-luvun puolivälin molemmin puolin, niin se Soundi, se oli se meidän raamattu. Että olihan se, että Haukastakin sitten oli vuonna 1979 Arto Pajukallion kirjoittama Haukka, suomalaisen rokin oppitunteja, ajattele aukeaman juttu, niin kyllä se oli meille iso juttu. Että sitä ei niin kuin usko, tavallaan kun siitä informaatiota oli niin vähän, että siihen aikaan kun oli tämä yhtenäiskulttuuri, että jos sun levy soi, niin kuin esimerkiksi Haukka-yhtyeltä ne rupesi soittamaan semmoista biisiä, kun kukaan ei uskalla tietää, niin aika paljon niin kuin radiossa. Se tarkoittaa sitä, että kaikkialla Suomessa niin kuin kuullaan se sama biisi, kun ei ollut kuin ne 2 kanavaa. Niin sama myös oli niin kuin lehdet, että kaikki, ketkä dikkas rock-pop-musiikista, luki Soundia. Niin kaikki, että nykyään se on vaikea. Nykyään on nykyään todella se media vaikea. toimii vielä silleen, että se jokaisen oma media on robotit laskenut, että minkälaisen median se juuri sinulle pitää työntää, että se on sulle koukuttavinta, että se on tosi vaikea, että jos vaikka käytämme vaikka samoja medioita, niin jokainen meistä näkee aivan eri asioita siellä. Joo, mutta siihen aikaan, kun oli tämä yhtenäiskulttuuri, se oli vielä 90-luvulla, että jos hypätään mun uraa, että vuonna 1991 Radio Mafia valitsi Pikkukaupungin Kalevi Kullasvaaran nimellä tein sen, niin Pikkukaupunki-biisin viikon biisiksi, niin se tarkoitti, kun se soi joka päivä muutaman kerran, ja sitten alkoi soimaan niin kuin kerran päivässä suurin piirtein ja muissakin kanavissa, se tarkoittaa, että kaikkialla Suomessa niin kuin kaikki ties sen. Mutta nykyään, kun tekee jotain, niin se on vaan se tietty porukka, että minkä väylän se menee läpi. Joillainhan se on paljon isompi kuin toisilla. Mutta yhtenäiskulttuuri on hävinnyt. On. Siinä on hyvät ja huonot puolensa. Siinä on hyvät ja huonot puolensa. Joo. Toki just ehkä tästä on tosi paljon on melkein toista itseään, mutta sanon vaikka noissa keikkapaikoissa se, että keskikokoiset keikkapaikat on aika lailla katoamaan luonnonvaraa, mitä varmaan on tähän aikaan kierretty aika paljon. Että on niin kuin isoja stadioneita ja pikkupupeja sitten, mutta minkälaisia paikkoja te sitten, kun sanoit, että tuolla on kierretty, oliko se niin kuin pupeja vai tanssilavoja vai mitä työ kävitte läpi? Ei, pupeja ei ollut, että silloin 70-luvulla niin ei oikeastaan sitä kulttuuria ollut paljoakaan, vaan kesällä se oli tanssilavat, että Suomessa oli ja
on jollain tavalla edelleenkin niin kuin se tanssilava kulttuuri sieltä toisesta Ja maailmansodasta se on tietyllä lähtien. tavalla ehkä tehnyt jopa vähän niin kuin comebackia, että tuntuu, Joo. että nuoria käy muun muassa. No se on mennyt vähän niin kuin näin, että silloin ne suuret ikäpolvet sodan jälkeen niin kuin 50-luvulla, vielä 60-luvulla, niin kuin 60-luvullakin tässä Kouvolan ympäristössäkin, tässä oli suurin piirtein 10 kilometrin välein niin yksi tanssilava. Ja niitä oli tosi paljon, ja vielä 70-luvullakin, niin kesäpaikathan oli tanssilavoja. Ja sitten kun alkoi tämä pop-rock, niin kuin musiikki saada enemmän ja enemmän jalansijaa, niin tanssipaikoilla oli niin kuin kaksi bändiä. Et siellä oli tanssibändi, niin kutsuttu tanssibändi, kuka soitti humpat ja valssit ja tangot ja iskelmät ja nämä, ja sitten oli popbändi. Niin esimerkiksi Kolomban kanssa kierrettiin, niin useimmiten ne oli tällaisia, mutta sitten oli myös ihan tanssipaikoilla, että tällaisia rock-iltoja, että oli pelkästään niin kuin pelkkää rockia. Ja talvipaikat oli sitten, ne oli tällaisia työväentaloja ja nuorisoseuran taloja ja tällaisia, mutta eihän siihen aikaan niin kuin tällaisia klubeja, että Helsingissä oli joku jo 60-luvulla natsa suurin piirtein, mutta ei näissä maaseutukaupungeissa ollut, että sitten Niemen Niko perusti Sippupin aikoinaan, jo ehkä 69-70. Siellä oli aluksi vähän niin kuin jatsmusaa, mutta sitten siellä alkoi olemaan niin kuin 70-luvun loppupuolella, niin kuin, että esimerkiksi Haukan kanssa soitettiin ekan kerran tammikuussa 78 Sippupissa, niin se loi niin kuin ihan uuden kulttuurin, se Sippup, ja sitten alkoi olla niitä kemuniltoja siellä, ja siellähän oli 90-luvulla asti niin kuin popbändejä ja rockbändejä koko ajan, ja todella hyviä ja tosi mahtava, niin samanlainen kehitys alkoi sitten vähän kaikkialla pikkukaupungeissa. Mutta silloin 60-70-luvulla ei niinkään. Joo, toi on jotenkin just mielenkiintoista, koska noi tuollaiset niin rockibaarit ja muut on itselle niin täysin itsestäänselvyys. Nämä on niin kuin, joka paikassa on joku pääbaari, missä on keikat. Vähintään yksi paikka, mikä on joku keikkapaikka, usein useampi. Ja joku Sippupki, se paikka oli, niin kuin, se oli kyllä tämän alueen rockpyhättö, niin eihän siellä kuitenkaan niitä keikkoja joka viikonloppu ollut. Että sehän oli niin kuin ihan, oliko se nyt kerran kuukaudessa tai jotain, tämä kerran 2 viikossa tai yksi keikka ja muuta. Että nyt jos ajattelee niin kuin Kouvolaa, niin täällä on joka viikonloppu niin vissiin 5 paikassa yhtä aikaa. Niin musta tuntuu, että aika välillä tuntuu, että jopa vähän ylitarjontaa. Saattaa olla samana iltana meillä Loivalla, meillä on joku punkkibändi, House of Rockissa joku isompi heavy-bändi, Pub 23 joku blues-bändi, sitten saattaa olla vielä Tavernassa joku ja sitten saattaa olla vielä jossain Torniomäessä Patoklubilla jotain, että se on kyllä siitä niinku tarjontaa riittää. En mä tiedä missään olevan näin paljon tarjontaa kuin täällä. Niin ainakaan niinku kaupungin kokoon nähdä. Ihan, että mehän on ollut viimeiset 20 vuotta niin kuin talvet Sydneyssä, mikä on tällainen, onko se 6-7 miljoonaa ihmistä ja muuta, ja siellä koko Australiassa on tämä musiikkikulttuuri ollut niin kuin tosi voimakas, mutta nykyään niin sieltä on hävinnyt niin kuin nämä pikkupaikat melkein kokonaan. Että ainoastaan tietyillä alueilla ehkä, missä on enemmän opiskelijoita ja vähän niin kuin nuorisojengiä, niin siellä on, mutta sitten kun tulee tänne Kouvolaan ja on perjantai ja lauantai molempiin päivin 5 bändiä, niin se on niin kuin, tämä on aivan uskomaton, eihän missään tällaista ole. Että kyllä Kouvola on aika kova paikka. Onko se, mikä luulet, että mikä se on se syy, että Sydneyssä on kadonnut tästä? Onko siellä alkaako siellä olla vaikka paikkojen vuokratasot niin mahdottoman korkeita, että joku live-venue vaatii tilaa se, vai mikä se on? Yksi on, että siellähän niin kuin asuminen, se on ihan järkyttävän kallista. Että ihan tuollaisesta pikkukämpästä niin joutuu maksaa $1,000, eli 600 € viikossa. Ja sitten siellä on niin kuin mennyt vähän niin kuin jossain Barcelonassakin, että nämä lait on tullut, että sun on oikeasti niin kuin lopetettava tosi aikaiseen live-musa, ettei naapurit häiriinny.
En mä tiedä, onko Loivalla tämä sama kuin täällä alkaa niin aikaisin, mikä on ihan mahtavaa. Hieno homma, kun 7 alkaa joku se oli soittaa. tosi äänieristetty siinä, Joo. Se oli positiivinen yllätys, että yhtään valitusta ei ole Joo. saatu siitä. Mutta Sydneyssä on, niinku, että jos katsoo niinku 70-luvun ja 80-luvun, niin siellä oli niinku joka ilta niissä pikkupaikoissa oli näitä ihan mahtavia bändejä. Ei ole enää. Melbourneissa vielä on niinku enemmän. Se on jännä, että sen takia mä niinku vertaan ja kun tuun tänne ja haluan niinku mainitakin kaikille, että paitsi että täällä on näitä paikkoja, mutta täällä on myös niitä tekijöitä ja bändejä. Mun mielestä on jotenkin aika hauskaa, että kaveri, joka asuu Sydneyssä, tulee Kouvolaan, kun kaikki kerhuu, että miten täällä on kaikkea. Se tuntuu absurdilta. Niin tuntuu, mutta arvaa mitä? Se on totta. Se on ihan totta, että vielä 15 vuotta sitten tai jotain vielä enemmänkin, kun mä menin sinne, niin silloin siellä oli niin kuin aktiivisempaa, niin kuin tämä keikkaelämä ja muuta, mutta se on näin siellä on käynyt. Että, minun se on kyllä inspiroinut, että jos hypätään niin kuin aiheesta toiseen ja vuosikymmenistä toiseen, että kun mä oon aloittanut tämän Kalevi Kullasvaara-uran vuonna 1988, kun lopetettiin Idän pikajunayhtiö, mikä oli Haukan jälkeen, niin sitten 90-luvulla tehtiin Tom Roinilan kanssa paljon yhteistyötä ja Pikkukaupungin pojat sillä nimellä esiinnyttiin. Mutta sitten kun mä tapasin tämän mun kumppanin Lisan vuonna 2005, niin mä oon sitten ollut aina talvet Australiassa ja tutustunut siellä niin kuin semmoisiin artisteihin ja bändeihin, joita me seurasin 80-luvun puolivälissä. Australialainen musiikki oli tosi suosittua Suomessa. Miettinen sellainen kaveri, kuka perusti nämä Hillset ja muuta, niin soitti radiossa sitten koko ajan niin kuin Aussi-musaa. Niin sitten mä oon ruvennut siellä tapaamaan niin kuin näitä ihmisiä, että pari on asunut niin kuin Hoodoo Gurusin yksi kaveri ja The Church-yhtyön Steve Gilby, niin asusin samalla kujalla kuin minä. Niin mä oon niin kuin tutustunut niihin ja joihinkin keikkapaikoilla ja sitten teinkin tällaisen albumin kuin Kouvola Sydney-albumin ja Graham Lee, kuka soitti sellaisessa bändissä kuin The Triffids, australialainen bändi. Se on mun yksi rakkaimpia bändejä. Ja 80-luvun loppupuolella mä soitin näiden Aussi-bändiä, kun mä olin radiossa töissä. Niin muistan, kun soitin niin kuin The Church ja Triffids ja näitä biisejä. Ja nyt kun mä oon mennyt sinne, niin mä oon tutustunut näihin tyyppeihin. Ja sitten joku soittaa mun levyllä ja Steve Gilby on tehnyt minusta Portraitin ja ollaan tehty tekstejä, niin tuntuu hassulta. Mä soitin teidän levyyn vuonna 1988. What? Mutta se on kauhean kivaa, tiedätkö? No, siis. Ja niin kun sen takia mä oon ehkä kirjoittanutkin suurimman osan mun lauluista niin 20 vuoden aikana niin Sydneyssä, että niin kuin nytkin tänä talvenkin mä oon kirjoittanut siellä ainakin puoli-albumia. Ei ole niin paljon happeningia kuin No hei, täällä on häiritsevää. Joo, eihän täällä niinku, että täällä on 2 häiritsevää tekevää. Koko ajan keikko ja sitten avanto. Avantosauna, siellä ei ole kumpaakaan. Se on hyvä, että voi mennä sinne rauhoittumaan. Joo, just näin. Tapaamaan näitä vanhoja idoleita. No, mutta millä tavalla, onko ottanut niinku Sydneyssä asuminen antanut tätä niinku perspektiiviä vähän, että katsonut sitä niinku Kouvolaa ja Suomea niinku kauempaa, että onko sitä alkanut arvostamaan eri tavalla tai onko aina ollut Kouvolan rakkaus läsnä? No kyllähän mulla on aina ollut, niin kuin mullahan ei ole ollut sitä, että vaikka niin kuin Pikkukaupungin pojassa on se yksi kohta, että siellä on kulttuurilautakunta, sen nukuu 100 vuoden unta, ei siellä haluta kuulla, mitä kadulla tunnetaan. Niin mä toin silloin 80-luvulla, 90-luvun alussa niin kuin esille, kun täällä oli oikeasti niin kuin korkeakulttuuri, mitä suosittiin. Ja Kouvolan Sanomatkaan ei siihen aikaan 80-luvulla, ne ei oikein halunnut kirjoittaa niin kuin populaarikulttuurista. Ja oli vaikeaa
päästä mihinkään niin kuin kaupungin järjestämiin tilaisuuksiin soittamaan ja muuta, niin mä niin kuin tiedostin sen ja nostin sen asian ylöskin, että ainoa mikä toimi oli nämä bänditilat, mitä nuoriso-osasto niin kuin järjesti, Kuparisen Ripa ja, ja myöhemmin Lalli ja niin edelleen, niin se toimi todella hyvin. Todella hyvin, mutta mulla ei ollut koskaan sitä, että mun on pakko päästä niin kuin Kouvolasta pois, että mä aina sain tehdä täällä oikeastaan mitä halusin. Ja sitten kun meni Sydneyin, niin tavallaan mä näin sen ehkä vieläkin voimakkaampana, niin kun huomasin, että nämä juuret ja mun niin kun historia ja viitekehys, että kun mä ajattelin, että ehkä siellä on niin kuin parempaa jengiä, ihan niin kuin ajateltiin 70-luvulla, että kun meni Ruotsiin, että ne on niin kuin parempia ihmisiä. Nykyään ei kukaan ajattele niin, mutta silloin ajateltiin. Niin samoin niin kuin Australia, kun ne on varmaan, mä oon huomannut, että se mun viitekehys kantaa ihan perhana hyvin ja ihmiset on tosi kiinnostuneita, että mitä mä teen. Sitten kun mä soitan ja kerron näistä, mitä on tehnyt, niin kaikki on ihan innoissaan siitä. Mutta sitten mä näen niin tämän Kouvolan sieltä jostain, niin että vau, ihan mahtava kasvualusta. Kyllä mulki on, en ole kuvasta muutama vuoden täällä asunut, mutta on kyllä viihtynyt. Musta tuntuu, että tämä on semmoinen, nyt vaikka tuli Yle Areenassa, tuli vaikka tämä dokumenttisarja tästä jotenkin, että Kouvola tai tässä niin kuin Kymenlaakson alueella asuvin nuorilla, jotka omaa ikäluokkaa vähän nuorempia, ketkä on sille, että ei ole mitään. Ja ei välttämättä olekaan. Mutta ainakin itsellä on just se, että jos on ollut sellainen touhukas kaveri, joka haluaa niin kuin itse tehdä, niin mun mielestä täällä on kyllä tukiverkot löytyy ja niin kuin myös ne tyypit on aika helposti ainakin itselle löytynyt kenen kanssa. No vaikka tätäkin ohjelmaa niin kun oli kiinnostunut, niin heti löytyi tavallaan. Ja joku tuntee aina jonkun ja kysyppä tuolta ja lähdetään. Se on tällaisen pienen paikan etu, että tavallaan tämä verkosto, että kaikki tuntee niin kuin jollain tavalla toisensa ja on helppo tutustua niin kuin muihin. Joo, kyllä itse ainakin sujahin tänne, kun että. Plus sitten, että täällä on niin kuin tämä historia, niin kuin, en voi väheksyä sitä, että ainakin mulle on niin kuin ihan älyttömän tärkeää, että täällä on ollut The Mods ja The Demons ja Session ja Charlies. Niin kuin ne on niin kuin rakentanut osittain tätä mun viitekehystä ja niin kuin antanut sitä uskoa, niin kuin, että eihän mä tuntenut ketään, että kuka olisi kirjoittanut laulun. Että jos joku olisi sanonut mulle vuonna 1967, että sinusta tulee niin kuin tavallaan laulunkirjoittaja. En mä olisi uskonut sitä, kun en mä tiennyt ketään, kuka oli kirjoittanut laulua. Mutta sitten niin kuin tavallaan niin kuin kaikkien näiden yhdistelmänä, tietysti mun oman persoonallisuuden ja mun oman lapsuuden ja kaiken tällaisen jonkun sekamelskan yhteyden ja sen, että mä oon ollut 10-vuotias niin perhanan kiinnostunut tästä, niin sitten mä oonkin pystynyt niin kuin luomaan niin kuin tällaisen laulaja lauluntekijä niin kuin kehyksen mun ympärille, mikä on ihan valtava lahja, että se, nyt mä oon kuitenkin jo aika iäkäs kundi, mutta mä oon edelleen ihan älyttömän kiinnostunut ja se kantaa minua koko ajan. Se on kyllä sellainen, että jos on tohonkin asiaan niin kuin syvä kiinnostus, niin se on just tuolla, että me ihan maailman ääriin, niin sitten löydät kyllä samankaltaisia tyyppejä aina, josta niin kuin, levyistä voi jutella aina. Joo. Mutta tämä koko juttu, että nyt jos palataan siihen alkupisteeseen, mistä aloitettiin tämä vuodesta 1963 ja se 60-lukukin, niin jos kukaan aikuinen ei olisi niin kuin uskonut, että jostain voisi tulla ammattilainen ja että joku voisi elää niin kuin sillä pop, rock, populaarikulttuurilla. Että se oli niin kuin ihan uskomaton, että miten se koko homma on niin kuin muuttunut, että sitä ennen niin kuin kaikki niin kuin meni sen saman kaavan mukaan, että vaikka olisi ollutkin aluksi kiinnostunut, niin sitten mentiin siihen töihin suurin piirtein, missä sun isä oli ollut ja pysyttiin niin kuin mentiin naimisiin ja sitten ei enää hömpsötetty popmusan kanssa ja lopetettiin niin kuin se, mutta niin kuin tämä Beatlesien esimerkki ja muut, niin ne hiihti latua auki, niin kuin, että hei, sähän voit aina olla kiinnostunut siitä. Et nyt on ihan sama näillä, ainakin mulle ja naurankin kovasti sitä, että kun luen niin kuin näitä uutisia, että Willie Nelson, kuka on se 93-vuotias, niin äijä hiihtää latua auki koko ajan tuolla. Aattele,
se on rundi nytkin niin kuin Amerikassa. Että sitten nämä nuoret pojat, niin kuin Bob Dylan, kuka on vasta 84, ja Paul McCartney 83 ja Mick Jagger, niin tietenkin ne tekee keikkoa, kun niillä on niin helppoa, kun ne on 10 vuotta nuorempia kuin Willie Nelson, niin, mutta ne hiihtää meille latu auki. Niin ehkä mä oon hiihtänyt pikkusen, kun mä oon suurin piirtein vanhin, kuka toimii tällä alalla, niin hiihdän auki täällä Kymenlaaksossa. Just sanoin, että tässä ennen haastelua, että Tami on ollut semmoinen grand old man ja sitten sä, että sehän on 10 vuotta nuorempi poika. Pikkuhiljaa Tamikin alkaa olemaan vanhempi valtiomies. Mutta sanot sitten, että olet ollut radiossa, niin missä radiossa olit täällä? Oliko se joku paikallisradio täällä? Aloitin, niin kuin täällä oli SBC-radio Kouvolassa. Nyt on sanottava, että vielä viime vuonna olisi ollut Kouvolan seudulla jälleen paikallisradio, mutta radiotempokin meni kiinni, että ei sitä oikein ole saatu toimimaan sitä. Niinpä, eikä se oikein ollut paikallis, niin, ainakaan mitä musaa ne soitti siellä ja muuta. Niin SBC-radio 85 hän alkoi niin kuin Suomessa tämä, että nämä sai luvat niin kuin koko Suomi, että sitä ennenhän ei tällaista kulttuuria ollut olemassakaan. Niin täällä oli Saksan veljekset, 5 veljestä Miehikkälästä, niin ne tuli tänne Kouvolaan ja perusti SBC, Saksa Brothers Company, radion. Ja täytyy sanoa, että se oli kyllä aika hyvä, että ne satsasi siihen todella paljon, ne rakensi oman niin kuin toimitilat ja oman studion ja kaikki ja siellä missä oli valtavasti jengi. Toimitila? Missä se oli se toimitila? No se on ihan tuossa, missä on Muuttelakan tämä tavernan takana siellä. Telebaarissa. No, melkein telebaarin lähellä. Niin siellä oli valtava määrä toimitsijoita ja muuta ja Mikri sitten rupesi vuonna 1986 tekemään sinne ohjelmia ja tein niitä siellä niin muistaakseni vuoteen 1991 ja sitten minua pyydettiin niin kuin Yleisradion niin kuin tänne Kaakkois-Suomen radioon, että oli niin kuin Kouvola, Kotka, Lappeenranta. Sitten mä olin siellä niin kuin 5 vuotta. Et mä tein yhteensä 10 vuotta ja sitten mä sanoin niin kuin sille Lappeenrannan pomolle, että nyt mä oon soittanut kaikki mun levyt, että pakko pitää taukoa, kun mä käytin omaa musaa. Niin kuin siihen aikaan ihmeellistä. Sai valita, mitä soittaa. Ei ollut soittolistoja. Et mä siellähän oikeastaan tavallaan aloitin tämän, niin kuin rupesin kutsua Kymijoki Beatsiksi. Niin kuin Liverpoolissa oli Murphy Beats, niin blokkasin sieltä sen nimen. Ja sitä kautta niin kuin sain yhteyden Ravin Eeroon, The Charliesiin ja niin edelleen. Ja rupesin soittaa näiden, mitä täällä nyt harvoin levyjä oli siihen aikaan tehty, mutta niin kuin niissä ohjelmissa ja kertomaan tarinoita. Ja minkälaisia ohjelmia sillä oli sillä SPC:llä? No siellä oli ihan mitä vaan. Että niillä oli ihan tällainen niin kuin uutisvirta, että aamuohjelmat alkoi ja mitä kaikkea nyt on uutisia ja sitä ja tätä ja koko ajan soitettiin musaa ja sitten siellä oli erityistoimittajia, oli urheilutoimittajia, oli ihan live-lähetyksiä lätkämatseista, sitten oli musiikkiohjelmia, oli jatsia, bluesia, mulla oli tällainen pop rock, millä nimellä niitä kutsuttaisikin ja siellä oli valtava määrä ja joskus 90-luvulla ennen lamaa, 90-luvulla tuli iso lama ja sitten kun mainostajat hävisi, niin sitten se koko radio niin kuin kuihtui. Mutta se oli todella hyvä ja se oli oikeasti paikallisradio, jossa sai soittaa paikallista musaa. Toimiko se nimenomaan vaan niin kuin Kouvola, onko se Kymenlaakso? Kuinkakohan laaja se olisi se kuuntelu ollut? Mä en osaa sanoa sitä. Ehkä 50 kilsaa. Niin se on ollut 50 kilsaa ja sitten kuitenkin on ollut esimerkiksi mainostajia sen verran paljon, että se on pystynyt kuitenkin useamman vuoden toimimaan ihan niin kuin kannattavan. Joo, että ehkä se oli mainostajillekin niin kuin 85 milloinkohan se heide ei olisi sitten loppunut 91-92, milloin se lama tuli, niin se oli niin kuin uusi kanava ja se oli suosittu. Niin siellä oli mainoksia.
esimerkiksi mulle, mä sain sinne niin kuin järkättyä sellainen kuin Sininen ilta. Siellä oli ihan todella hyvä äänitysstudio. Niin sain niin kuin semmoisen ehkä kerran kuukaudessa, niin kuin en muista kuinka, mutta kuitenkin muutamia live-lähetyksiä. Niin kuin, että mä hommasin sinne niin kuin esiintyjät, pienen yleisön, 20 ihmistä, sitten Lahden, kun sen nimi oli Sininen ilta, niin Mallasjuoma lahjoitti Lahden sinistä sinne niin kuin yleisölle. Ja siellä oli paikallisia bändejä ja sitten jotain, esimerkiksi Clifters, mikä oli iso nimi 90-luvulla. Niin ne tuli sinne ilmaisiksi soittamaan, kun ne oli menossa keikalle. Mä vaan soitin Jirille tai Lurille, että hei, mulla on tää ilta perjantaina, että kerkeettekö tulee ennen keikkaa, että se on muistaakseni 5.7 vai 6.8. Joo, tullaan. Sitten kun lähti, me laitoin vaan korillisen kaljaa takakonttiin. Että siellä oli tällaisiakin mahdollisuuksia, ne antoi niin kuin tehdä. 2 tunnin suora live-lähetys, ihan niin kuin jossain 30-40-luvulla Amerikassa. Että kaikki musa tulee livenä ja haastattelut ja ihan, se oli mun niin kuin lempilapsi. Joo, se tuntuu jotenkin tosi hurjalta, että se on pystynyt niinku ihan kannattavana pyörimään niinku 50 kilometrin kuuntelualueella. Ja Joo. Sekin tuntuu kyllä maailmalta jotain ehkä enää olemassa. Ja että se oli niin iso, niin kun, että siellä oli niin paljon jengiä duunissa. Ne maksoi niin kuin palkkaakin. Jännittävää. Joo, se on ihan totta. Että paljon hyviä asioita on ollut. Tuntuu, että nykyään aika paljon on, että jos, no toki sitten on just näitä, että on ihmisiä, jotka onnistuu media-alalla tavallaan niin kuin just yrittää ne jonkun oman mediansa kautta, mitä tämä internet-aikakausi on antanut, mutta jos on aika vaikea se on palkollisena olla vaikka musiikkiohjelmien parissa missään muualla kuin Yleisradiolla ja Sanomalla. Niillä on varmaan, en mä osaa sanoa, että mikä se on se volyymi, mutta perinteisen median palkkatöistä, niin aika 2 kanavan kautta kaikki menee. Joo. Mikä on sääli. Joo. Eikä ole monellekaan töitä. Ei. Jännittävää. Mitäs on 2000-luvulla tapahtunut sitten sun osulta? No 2000-luvulla mä oon kuitenkin tehnyt, en enää niin kuin, että mä tein tosi paljon keikkoja 70-luvulla, 80-luvulla, 90-luvulla tein hurjasti kaikkea. Niin 2000-luvulla en enää tehnyt paljon keikkoja, mutta olen tehnyt kuitenkin koko ajan biisejä ja levyttänytkin niitä. Mutta sitten niin kun vuonna 2005 mä tapasin tämän mun kumppanin Lisan, niin sekin tavallaan on niin kuin vienyt mun elämää niin kuin muualle paljon. Ja silti mä oon ollut edelleenkin aktiivinen ja esiintynyt jonkin verran ulkomaillakin, niin kuin me ollaan oltu yhdessä vaiheessa oltiin aika paljon Barcelonassa ja siellä sellaisissa pikkubaareissa ja klubeissa ja ei mitään sen isompaa, enkä tosiaankaan ollut mitään maailmanvalloitusta tekemässä, mutta kuitenkin useammassa maassa ja mikä on ollut jotenkin itselle ihan mahtavaa niin kuin, että ihan niin kuin putoaisi avaruusaluksesta johonkin paikkaan ja et tunne ketään ja sit aukaiset suun ja käyt laulamaan, että mitä tapahtuu. No se on aika mielenkiintoista. Niin kuin, että onko sulla niin englanninkielissäkin materiaalia vai sitten näitä Joo, että kyllä mä noissa on etupäässä niin kuin laulanut sitten englanniksi. Että mä oon tehnyt biisejä, omikin biisejä, niin kuin, osa on niin kuin sekä suomeksi että englanniksi. Ja sitten joitain covereita. Se on ollut niin kuin tosi virkistävää. Sitten, että jollekin ihan tuntemattomille ihmisille huomata, niin kuin, että hetkinen, että kaikkihan syö samaa leipää, paitsi Suomessa syödään ruisleipää, mikä on vähän parempaa. Että sille, että mä oon tehnyt niin kuin 2000-luvulla paljon semmoinen, että jos 90-luku oli T-Nikki, niin kuin pitää nostaa, kun oli Perkyntin studio tuossa Prankkarin kellarissa, niin T-Nikki oli niin kuin tämän niin tärkeä nimittäjä tälle alueelle ja mulle etenkin, että tavallaan T-Nikin avulla
että miten hän niin kuin äänitti ja miten siellä äänitin esimerkiksi sen Pikkukaupunkipoika-biisin, niin kuin, että se antoi mulle niin kuin ihan uuden jotenkin ulottuvuuden näiden bändivuosien jälkeen ja niin kuin rohkeuden alkaa tekemään eri tavalla musiikkia. Ja sitten 80-luvun, 90-luvun lopusta. Oliko tämä solo-ura alkoi vasta niin kuin 90-luvulla? Joo, mä aloin tekemään vuonna 1988 nimellä Kalevi Kullosvaara. Et esimerkiksi tämä Sininen ilta, mikä oli SPC-radiossa, niin se oli Kalevi Kullosvaaran Sininen ilta, että mä esiinnyin sielläkin sillä nimellä ja mikäli muistan oikein, niin esitin ensimmäisen kerran Pikkukaupungin poika-biisin livenä siellä. Ja niin sitten 90-luvun lopulla me tutustuin semmoiseen, tai jo olin aikaisemmin tutustunut kylläkin. Puke Kataja, Puke on Helsingistä, niin Puke on silloin tuolla Porvoossa studio Magnusborissa, niin mä oon hänen kanssaan tehnyt niin kuin viimeiset 30 vuotta oikeastaan. Puke on mahtava kosketinsoittaja, mutta myös äänittäjä, miksaaja, soittanut Albert Järvisen bändi, Sille Kallion bändi, Pave Maijasen bändissä ja kaikkien näiden, niin me ollaan Puken kanssa, niin kuin Puke on mun todella hyvä ystävä, niin ollaan siellä tehty musaa ja äänitetty ja edelleen tehdään, että Puke on siellä ollaan äänitetty esimerkiksi tämä levy niin kokonaisuudessaan Puken kanssa siellä ja että 2000-luku on mennyt näin, nyt on ollut 2026, kun katsoo taaksepäin, että onhan sitten vettä virrannut, mutta siitä mä oon niin kuin onnellinen, että vaikka en ole enää ollut niin aktiivinen niin kuin keikkailu tai tällaisen muodossa, niin mä oon edelleen yhtä aktiivinen, että mä kirjoitan koko ajan biisejä ja on innostunut, teen levyjä ja tulen tekemään vielä keikkojakin. Täällä Oivalle buukataan. Joo, totta kai. Kerropas vielä tästä Kymijoki Beats kokoelmasta. Eli täällä on Mods, Charlies, Colombo, Pergynt, Session, Haukka, Losbrick, Top Ranked, eli käytännössä juuri ne bändit, mitkä tässä on. Se on niin kuin, että ketkä on vuoteen 1981 mennessä tehnyt levyjä. No. Joo. Niin toi on julkaistu, me perustettiin Ronkaisen Timon kanssa vuonna 1990 pieni levyyhtiö Jarron Oy, ja mä olin aina ollut kiinnostunut niin kuin näistä paikallisista muusista. Ehkä se niin kuin tavallaan lähti toi siemen siitä, että kun mä olin radiossa töissä, niin rupesin siellä soittamaan näitä paikallisia, ja sitten tutustuin Ravin Eeroon sitä kautta, ja Mutsien, Westerisen Jussiin niin kuin ihan henkilökohtaisesti ja sain erilaista materiaalia niiltä käyttöön, niin sitten me sanoin Timolle, että julkaistaan tällainen Kymijoki Beats-albumi ja ruvettiin kasaamaan tätä materiaalia, että osa liisattiin, niin kuin vuokrattiin, niin kuin vaikkapa Mutsien single, että siitä piti maksaa, että sä sait käyttää. Love Recordsin, Atte Blumin ja Epe Heleniuksen, mitä oli Losbrick ja Top Rank, niin ne me saatiin ilmaisiksi, että ne oli niin ihania, että ne antoi juu, sen kun käytätte vaan ja muuta, ettei tarvinnut edes maksaa sitä ja tämä julkaistiin vuonna 1990 ja jo seuraavana vuonna Kymijoki Beats 2, se CD, onko semmoinen tuttu, siinä on 22 biisiä ja se alkaa edelleen tästä Modsista, mutta menee sitten pidemmälle vuoteen 1991, se loppuu Kalevi Kullasvaaran Pikkukaupungin poika biisiin ja siltä levyltä joku Yleisradiossa löysi, se oli yli 7 minuuttia pitkä, kun mä halusin, että siitä tulee vähintään yhtä pitkä kuin Hei Judasta Beatlesien. Ja eihän kukaan soita 7 minuutin biisiä, mutta niinpäs ne vaan rupesikin soittamaan sitä. Ja sitten Radio Mafia lyhensi sen johonkin 5 minuuttia ihan siellä ja ihan sattumalta mulla oli radio auki ja mikä tämä on, että on niin tutuntuu kuuloinen biisi ja sitten se olikin se Pikkukaupungin poika, no niin, tämä on tämä viikon biisi ja niin edelleen, mutta nämä on nämä Kymijoki Beatsit niin kuin, että tämä Kymijoki Beats semmoinen mun lempilapsi, että olisi se kiva kyllä julkaista vielä lisääkin niitä, että nyt täällä olisi kyllä materiaalia, että kun tähän
81 vuoteen asti meni, niin ei, no nyt tietysti jos Äimän olisi ottanut Myllykoskelta ja muuta, mutta ei täällä oikein ole mitään. Että niin harvinaista se levyttäminen oli. Joo, nykyään, että mitä se oli, painettiinko vanhalla, tässä nyt muutama vuosi aikaa, mutta oliko 140 € maksoi 100 CD:n painos. Se ei maksa niinku yhtään mitään, Joo. se niinku tekeminen. Joo. Että, ja ihan hyvissä kansissa ja muuta, että Niin. se on kyllä, kaikki on niinku Joo. saatavilla. Vinyylipainaminen nyt toki on arvokasta edelleen, että se ei ihan välttämättä jokaisen persaukisen No muusiko. niin, se on takataskusta. 1700-200 kappaletta tai jotain tällä. Nyt oli varmaan jo yhteen jaksoa informaatiota. Voi olla, että joudutaan vielä ottaa toinen jakso toisessa vaiheessa, mutta kiitos Joo. paljon haastattelusta. Ei ja ole. Kiitos paljon, oli tosi kiva tulla. Joo, Ja, mä lähden avaamaan Galleria Loivaa, niin ehkä siitä syntyy uusia Kymijoki-biitsejä siellä ihmisten tapaamisissa. eiköhän, ja hei, viettää Kymijoki Beach. Pitääkö tähän laittaa, että Galleria Loiva, ettei kukaan viettää kotiarkistoihin? Voi siihen kirjoittaa. Joo, mulla on tuossa tussi, niin hei kaikki, tukekaa paikallista musaa, ostakaa levyjä, muitakin kuin näitä mun levyjä. Täällä on paljon tehty viime aikoina. Barefoot Brothers, Ville Viinikainen, Mika Byyman, niin edelleen. Kivesveitto Go tekemässä uutta LP:tä kuulemma. Hei, tukekaa kaikkia. Kiitos. Kiitos.